Huomenta päivää, tai ei se enää huomenta ole. Kellot on sen verran jo, että ollaan back in business niin sanotusti. Finni leuvassa, tai tuolla alla. Hei, tosiaan te, jotka ette tuota Pakkiksen kilpailijat ja podijuorut alaosastolta seuraile sitä meikäläisen topikkia, niin tässä on nyt pidetty treenitaukoa viikon verran ja johtuen siitä, että alkoi tulla tosi vakavia, tai no vakavia, mutta varteen otettavia ylirasittumisen merkkejä oli ilmassa. Ja täytyy sanoa, että kyllä tauko on tehnyt hyvää. Sanotaan, että silloin kun sitä taukoa piti ruveta niin kuin tekemään tämän viikon alussa, niin hinkku salille oli kyllä aika kova. Mutta nyt on jo huomattavasti parempi fiilis sen salille haluamisen suhteen ja myöskin ihan muutenkin oloon. En nyt sanoisi, että täysin palautunut, mutta parempi. Ruoka maistuu paremmin. Unet on vieläkin vähän hakusessa, mutta kuitenkin se unimäärä, mitä tulee nukuttua, niin se tuntuu niin kuin näihin rasituksiin olevan varsin riittävä. Ja painolle on käynyt nyt sillä tavalla, että rasitusnesteet on hävinnyt kropasta aika komeasti. Ja 107 kilon aamupainosta päädyttiin tässä nyt viikon tauon aikana 103,8. Eli aika hyvin lähti vettä ropasta, kun ei tehnyt mitään. Mutta kauneus ei ole katoavaista. Kauneus on katoavaista, niin sanoksi. Tässä nyt vähän aikaa vielä. Mä aloitan reenit varmaan tänään. Mut vähän hiljempaa mennään eteenpäin tässä jonkun aikaa. Ja sitten tulee aloitettua sen ihan vakavamielinen massan hankinta ajanjakso. Ja ihan, no en mä nyt varmaan yksityiskohtaisesti sen enempää mene niihin välineisiin kautta menetelmiin, millä sitä massaa haalitaan, mutta sanotaanko nyt näin, että vähän kreatiinin määrää nostetaan. Niin ja tietysti sen mukana sitten haalitaan kaloreita kroppaan aika riskisti ja treeneistä sen verran, että pyrin haalimaan treenit sillä tavalla, että saadaan treenikaveri jokaiselle treenille. Ja tällä tavalla päästään lyömään kroppaa vähän kovempaa kuin mitä itse pystyisin sitä lyömään. Ja tästä sitten videoin ja tuon tätä kehitystäni sitten näytille videoiden ja kuvien kautta. Koko toi ajanjakso tulee kestämään 8-10 viikkoa. Tavoitteena olisi saada tosiaankin aamupaino alkamaan 110-112 kiloa. Eli aika isoja lukemia kyllä niin kuin tämän kokoiselle ukolle, mutta se oli se tavoite tässä kokeilla nyt sitten. Toivotaan, että rahkeet kestävät leikin, ettei tule mitään kommelluksia siinä matkan varrella. Koitetaan pitää kuitenkin tietysti järki mukana kaikessa tekemisessä ja ehkä kuulostella vähän niitä omia fiiliksiä hieman tarkemmin. Myöskin tähän ajanjaksoon tulee olemaan tavoitteena nostaa hieman penkkirautoja ylöspäin. Ja tällä hetkellä nyt leikkauksesta on mennyt aika lailla 9 kuukautta.
Ja leikuri sanoi, että 9 kuukauden jälkeen sitä voi ruveta rasittaa sitä rintaa sitten jo aika lailla maksimikapasiteetilla, että niin kovaa kun se on juurtunut kautta parantunut niin hyväksi, kun se vaan voi tulla tuo rinta. Joten josko nyt sitten vähän kokeiltais iskee painetta sinne. Saadaan lähinnä harjoitusraudat ylemmäksi ja näin ollen rintaa saadaan tuotua myöskin nyt sieltä sitten ajan tasalle. Se on, ei nyt kokonaan surkastunut, mutta kyllä sanotaan ylärinta on hävinnyt melko lailla kokonaan. Ja sanotaanko, että 4 kappaletta sellaisia hyviä treenejä rinnalle on saanut tähän mennessä nyt tehtyä vasta, joten ei sielläkään hirveästi pääse kehumaan. Edelleenkin tietysti isona harmina on jalat. Ja mä luulen, että niiden tekeminen aiheuttaa tätä ylirasitusongelmaa. Eli mä treenaan niitä liian kovaa. Tää kuulostaa varmasti hassulta just sun korvaa, kun sä oot treenannut eilen kova jalkareeni. Ja kattonut mun jalkareeneja ja hämmästellyt, mitä toi tossa olisi voinut mennä vaikka 13 tuo lisää, mutta mulle, mun kroppa ei sovella, ei halua palautua niistä ja se ei muutenkaan, se ei ole vielä jotenkin vielä ajan tasalla tästä, että me nyt kehoillaan, tai mun kroppani meinaa, se ei ole vielä oikein vielä sinut tämän asian kanssa. Se tykkäisi enemmän todellakin tehdä noita voimatreenejä ja istuskella rauhassa settien välissä ja vetää henkeä. Täytyy sanoa, että tämä kehorakennus on kyllä niin eri laji kuin olla ja saattaa tuosta voimailusta, että se on melkein kuin vaihtaisi shakin peluusta pikajuoksuun. Siltä se ainakin tuntuu. Vaikka tosiaankin rautoja ollaan molemmissa heiluteltu, mutta on tää niin erilaista kyllä. Jotenkin tässä niinku saa vaikeampaa. Itselläni ainakin huomattavasti vaikeampaa. Tässä taas joutuu oikeesti niinku jopa miettimään vähän sen, jaksottaa erilaisia juttuja ja miettimään, että miten sitä ei sössis kroppaansa niin kuin ihan solmuun. Ja joku mulle tuossa sanoi tuossa ihmeellisen internetin maailmassakin, että jokainenhan osaa treenata kovaa, mutta kukapa osaa sitten treenata kovaa pitkillä ajanjaksoilla, niin se on toinen asia. Mutta hei, tästä tosiaan lisää. Katsotaan kuinka paljon uskalletaan siitä 10 viikon ajanjaksosta puhua asioiden oikealla nimillä. Katsotaanpa. Ja se, että vaikkakin minä nyt lähden tällaista kokeilemaan, ja vaikka nyt en tulisikaan sanomaan, minkälaisilla kreatiinimäärillä ja minkälaisilla kreatiinivalmisteilla lähden hommaa toteuttamaan, niin tämä ei ole mikään ohje kenellekään. Tämä nyt on lähinnä vaan taltioin omaa tekemistäni. Ja ihan itse myöskin mielenkiinnolla olen halukas näkemään, että minkälaisia saavutuksia sitä voidaan saada aikaiseksi. Mutta tästä lisää sitten myöhemmin. Luulenpa, että tämä videoblokkaus alkaa olla tässä. Podcasteja tulee edelleenkin tasaisen tappavaan tahtiin. Vastaanotto on ollut tuosta, sanoisinko, en ole vastaaneet tullut vasta kuin 1 tai 2 negatiivista palautetta. Antakaa tosiaan palautetta, niistä on vähän kiva aina lukea ja tietää, että mihin suuntaan tässä ollaan menossa, mutta että mitä porukat tykkää siitä, mitä tulee tuotettua, jos näin voi sanoa. Varmastikin
tässä tulee yhteistreenejä myöskin sitten, tai yritetään ainakin yhteistreenejä kuvata. Tulee varmasti häiritsevä Markus Heinästä yhteistreenien lomassa. Jukan kanssa tuskin tuun treenaamaan, ihan vaan johtuen siitä, että hänellä on vähän, sillä on oma kisa tulossa tuolta, enkä halua tuppautua, enkä sössiä hänen tekemisiään yhteistreenillä, niin näin päin pois. Ja Maikin kanssa tulee treenaamaan jossain vaiheessa, ja se nyt tietysti varmasti videoidaan, tulee olemaan mielenkiintoista kyllä. Ja mulla on kesäloma alkamassa tuossa kuukauden päästä tosiaan kesäloma, ja 5.9. astun lentokoneeseen ja lennän pois täältä. Ja loman aikana varmasti tulee sitten treenattua kyllä enemmän kuin tälleen arkielämässä, koska silloin on mahdollista paljon enemmän treenata. Nyt kun koulut alkaa ja tytär menee kouluun, niin se taas hieman hankaloittaa tätä mun tekemistäni ihan aikataulujen takia, mutta koitetaan keksiä keinot, millä vaan pääsis treenaamaan. Ja tosiaan viime sunnuntaina treenasin ensimmäisen kerran tuplatreenit, ja täytyy sanoa, että tehokasta toimintaa, mutta tarvitsee syödä vaan aika paljon, että palautuu tuollaisesta ja siitä on jotain hyötyäkin. Hei, tässä on 11 minuuttia, 12 minuuttia jo jopoteltu. Siellä varmasti jo 6 minuutin kohdalla useimmat tekee näin ja vaihtaa kanavaa. Ollaan ihmiset kuulolla, pitäkää kanava auki. Tulee puoliksi paljasta allua, kun kuvataan progressiokehitystä vähän sitten ja kuvatuksia myöskin näihin videoblokkeihin. See you.